nyt mikä on tilanne tällä hetkellä? Me ollaan kielletyssä paikassa tällä hetkellä. Joo, ihan helvetin syyttisessä. Tällaiseen paikkaan ei pitäis mennä, jos menee Taivaaseen. No sentään ei olla Mäkkärissä, mutta... Joo. Tultiin aamupalalle. Kello 12. Joo, mitä me syötiin? Kanahampurilaiset. Nugettei helvetistä. No ei niin ihan helvetin. Ne oli tohon boksiin lahteen, nyt ollut mikään ihan mahdoton. Joo. Tässä on ollut hirveä taistelu Wifin kanssa. Täällä mainostetaan näissä syntien pesissä aina mainostetaan tätä Wifiä. Se on ilmanen. Helvetin isolla ilmanen Wifi. Periaatteessa sun pitää myydä koko sielu tälle firmalle, että sä saat sen Wifin käyttöön ja silloinkaan sä et saa sitä käyttöä. Joo. Me ei saatu sitä toimimaan. Meillä on nyt ongelma se, että meidän pitäisi lähteä etelään. Meillä on 2 viikkoa aikaa olla Kuala Lumpurissa. Sitä ennen meidän pitäisi tehdä saarihyppelyä. Tänään nyt sit ilmeisesti ei mene sinne Muukille nyt enää. Joo. Menisiköhän sinne Lipelle sitten? Ei varmaan kyllä sinnekään. Se on varmaan niitä samoin väneitä, mitä sinne lähtee. Tilanne on nyt todella kriittinen. Nyt on niinku neuvot vähissä. Joo. Mitä me teemme? Mitä me teemme? Otto, mitä me teemme? Mä sanoisin, että pistetään ainakin seuraavan syöksyn, kun herätyskello ajoissa soimaan, että ehditään sinne jonnekin. Mä uskon, että sillä olisi tänään ollut mitään merkitystä. No joo, meillä oli vähän viihdepäivä. Joo. Eilen viihdyttiin illalla. Oli kyllä hauskaa. Joo. Ihan hyvä, että se meni kiinni se reggae-baari. Joo. Se oli ehkä meidän pelastus. Se on kyllä totta. Onneksi se meni kiinni. Kiitos. Joo. En mä tiedä. Näyttää siltä, että me ollaan täällä Aunan, mikä on? Aunangista junissa. Ehkä yksi yö vielä. Tai jos lähdetään, niin sit pitää... Täälläkin on tekemistä. Joo. Täällä on kajako. Mikä se on? Melontaa. Kajakointia. Melontaa, joo. Kajakkimelontaa. Sitä on joo... Pitäisikö tyyppää sitä liftaamista? Se voisi olla aika ihan hauskaa. Voi se sitä tyyppää. Mikä se oli se? Tän, että Onko se näin? se oli näin tai ehkä näin. Näin. Eli ei näin. Joo. Tuo tarkoittaa, että sulla on paskahäntä, jos sulla on peukku pystyssä. Ripulit ulos. Joo. Pois alta. Tää tulla. Joo. Kuka ei pysähdy. Se on Ruotsin tulilaista. Joo, ei meillä ole varmaan enempää sanottavaa. Tilanne on nyt tämä, valitettavasti. Joo, me ollaan ihan hirveässä kusessa ja ei tiedä miten tästä selvitään, mutta... Ehkä vaan mennään reggae-baariin ja tullaan sitten hakemaan vaikka jätskiksen ja... Joo. Ja siitä ei tule kyllä yhtään mitään. Sen mä tiedän jo nyt. Reggae-baarissa oli bilis, se oli helppoa. Pitäisikö mennä biilikselle? Se Meillä on on- ihan hyvä pöytä vielä. Joo. Tuntui niinku aika laadukkaan. Meillä on vaan toi rinkat. Rinkka juttu tässä. En mä tiedä, koko päivä pelaa bilistä on sekin. Humalassa se menee. Mitä? Humalassa se menee. Joo. 2 bissiä on ihan optimaalisella. Joo. Mulla ei kyllä mennyt eilen oikein uponnut ne boltsit. Ne ei ollut mulle tarpeeksi ampavia ne kolot. Ne niinku hämmeiset normaalisti menis ja sitten ei vaan niinku uponnut. Joo.
Joo, no niin, lopetetaan nyt tämä. Tästä ei nyt varmaan se Vittuu se kamera siitä. kummempaa tietoa nyt tule mitään mielenkiintoista. Ehkä on mielenkiintoista, ehkä ei. Todennäköisesti ei. Ei. Tääkin nyt 5 minuuttia pitkä tää video. Ei saa. Hei, mulla on uusi muistikortti sisällä. Painaspa tästä napista. Paina siitä. Noniin. Moi moi. Joo. Mulla on trangis. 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 Hyvä tällainen Paikallinen paikka. pitkästä aikaa. Joo, no eipä täällä ole kyllä tullut ikin käytyä. Hyvän näköinen rahva. Joo, ei ole ehkä turisti helvetti, mutta ehkä vähän kuitenkin, kun on englanniksi noin tuotteet lukee tuolla, mutta myös taiksi, joten Annetaan anteeksi. joo. Tää sisustus on myöskin hyvin thaimaalainen. Tämmönen perus nuudelimesta. Hei, mitäs tästä eteenpäin? What's the plan? Se on tällä. Kohmuuk. Kyllä. Toi vähän vaihtelee, mitä toi kirjoitetaan. Joo, vähän. No, tällaiset ite väisetut laaput. Joo. Sitten niin. Toi reilu tunti pitää venailla. Joo. Mukki on tossa aika lähellä Rantsua. Mä luulen, että sinne menee, ei varmaan 2 tuntia mene laivalla. 11 lähtee matkatoimistolta. Matkatoimisto on tuossa tien toisella puolella. Meillä on tässä nyt pari tuntia aikaa tappaa. Ja joo, syödään tässä alkuun, katsotaan mikä meno. Päivitellään myöhemmin, jos löytyy jotain todella mielenkiintoista. Oliko jotain vielä? Ei varmaan tähän väliin mitään se kummempaa. Mennään etsiä sitä mielenkiintoista ja näytetään sitä sitten näin. Joo, toivottavasti löytyy. Joo. No niin, me ollaan päästy perille Komuukille. Tässä on meidän majapaikka. Siinä on vähän puulia pihalla. Riippukeinuun, se on kyllä ihan omasta takaa. Kuistii. Otto Jevici. Omasta takaa. Kyllä. Eka kertaa reissu. Yli kuukauden oltu nyt eka kertaa käytössä. Joo. Tältä näyttää vessa. Nyt joo. Sen suuremmitta puheet, että perillä ollaan ja Mennään vetää pyykkiralliin. joo, käydään safkaa sama. Mitä on aamulla viimeksi syöty? Syötiinkö me? Ei, kyllä me nuudelit. Nuudelit safkattiin, joo. Mut se oli joskus 11 aikaa. Niin, mä nyt jopa kaskia. No se nyt 15 hetki ollaan. Joo. Tee mitään. Mennään sinne pyykkiin. Homma. Otto, mihin me ollaan melossa? Yllätys norplaamaan. Vähän paremmille vesille. Joo. Tänään meillä on odotukset todella korkealla. Pitäisi olla Thaimaan parhaimpia snorkelausvesiä, jossa on olosuhteet kohdillaan. Siitä onko olosuhteet tänään kohdillaan ei tiedä vielä. Mennään tsiigaan onks ne. Kyllä se vesi tässä näyttää aika hyvältä. Se näyttää yllättävänkin hyvältä tässä. Mä katsoin, siis kyllähän tuossa näkyy noita pohjan muotoikin näkyy aika hyviä. Joo. Mutta joo, käydään kattoo. Toivon mukaan saadaan hyvä snorkkailumatskua tänään. Oliko lisättävää vielä? Mennäänkö tällä? Mennään täällä. No niin, palataan asiaan.
Oho. No niin, täällä ollaan päästy tosiaan tänne Kokradanille ja aika makeet visuja näkynyt. Just äsken näkyi seepi ja mitä kaikkea näkynyt. Sitten näkyy se leijonakala vai mikä se on se pirun myrkyllinen. Ai se pallokala näköinen. Siinä aika alus kun oli se tiedät se myrkyllinen. Vitsi mä muistan sen nimen. No joo. Palataan kun se hyvin iso meritähti näkyy. Joo. Miettii ihan pirusti tommoista perus akvaariokalaa joka puolella. Joo. Vesi on tällaista mukavaa kirkasta. Oo. Hyvin näkee. Ainakin tässä vähän matalammassa. Vähän tuossa syvemmällä kun menee. Tuntuu, että siinä jotenkin pöllyy pikkasen enemmän. Joo. Kyllä se tässä korallilla. Joo. Kyllä. Kyllä. No niin, mutta jatketaan sukelluksia. Mikä ei pallo mennyt, ei. Ihan perintään. Et se vetää ihan helvetin huonon lyönnin seuraava. Älä viitti, hei. One shot, one kill. Se oli sitä, mitä mä lupasinkin. Huono lyönti. Kisuli.
Mitäs? Ollaanko Lipellä? Perkele, mä aina perästyn tuota pakokaasua, kun se tulee kutittelee ihoa silleen, mikä tos menee joku ötökkä. Kerta toisensa jälkeen siihen ei totu vieläkään. Mulla ei oo tuttu ongelma. Hei, me ollaan nyt Lipellä ja tuli just ostettu kalareissu huomiselle, mikä on aika makee homma. Lähtää kalastaa vähän marliinia, miekkakalaa, jumalation. Joo. Siellä on tonnikalaa sun muuta ja Joo. iso kalaa kuulla. Oliko se 9.30 kun piti olla tossa? Joo. Miksi sanot? 9.30. Joo. Kapteeni lepui vielä meidät. Joo, lepui. Semmonen iso italialainen kaveri ohjasi meidät. Se olisi varmaan ite vienyt meidät, mutta sillä ei ole veneitä tällä hetkellä. Joo. Mutta lepui vie meidät kalaa huomenna. Ja sitä ennen käydään vähän snorklailemaan tässä Lipellä. Käydään eka bungalovilla hakee noin Otolle vähän uikkaria ja aurinkorasvaa ja sen sellaista. Ja sit käydään ehkä reggae-baarissa sen jälkeen kattoo vähän mikä meininki siellä on. Ja sit mennään vähän uiskentelemaan. Mut huomenna tosiaan iso päivä. Huomenna tulee taku varmasti matsku. Joo, pitää ladata akut. Joo. Kameraa ja ikkuna. Kyllä, näin on. Tänään ei oteta bissejä, se on varma juttu. Mut huomenna ehkä otetaan. Huomenna otetaan. Saaliin kunniaksi. Kaveri näytti aika hullui kuvia siitä. Siis se oli pidempi kuin se äijä. Siis se oli varmaan, olisiko se ollut joku, varmaan joku 80 kiloinen se kala mikä siinä oli. Se on ihan järkyttävän kokoinen. Joo, no siis täällä voi tulla niinku todella suuria isoja. Mutta sen näyttää aika sitten, että tuleeko meille, palata asiaan sit viimeistään huomenna. Tuleeko vai eikö tuu? Kyllä jotain tulee. Pieniä kaloja sanoo, että tulee ihan varmasti, mutta se, että tuleeko isoja, sitä ei tiedä. Mulla on hyvät odotukset. No, sen näkee sitten. Palataan asiaan. Hei hei. No niin, suuri päivä on käsillä. Mihin me ollaan lähdössä, hä? Me ollaan lähdössä kalastamaan. Kyllä. Miekkakalaa. Helkkari iso. Tai tonnikalaa. Tai tuna. Tai grouperi. Kyllä sieltä tulee varmaan kaiken näköistä. Alkuun mennään kalastaa syöttikalaa isommille kaloille. Sen jälkeen alkaa isojen poikien pelit. Lähdetään kalastaa tosiaan sitä. Mä en ole ihan varma, onko se miekkakala vai marlini, mutta jompikumpi. Helkkari iso joka tapauksessa. Mä en tiedä menikään se kalastaa jo aikaisemmin niitä syöttikalaa suu jotain. Mä ymmärsin niin, että me mennään ite eikä kalastaa ne nyt. Mut voi olla, että en mäkään sano sitä ihan oikein. Katsotaan mitä tapahtuu. Palaillaan. Päästään kalaa. Jep. No niin, nyt on saaliskalat saatu ensimmäiseltä etapilta, eli toisin sanoen syöttikalat. Mitä sieltä nousi? Täällä muun muassa ensimmäinen kala, mikä Otso nappasi. Joo. Tonnikala. Tonnikala. Kyllä. Se on vähän pienempää. Joo. Tuo on hieno. Joo. Vähän tästä. Joo. Sitten siellä on eläviä baitfishia vielä tuolla syroksilaatissa vettä. Voidaan pitää hengissä ne. Joo. Joo. Kova reissu. Joo. Monta koukkua tuossa olisi 6 koukkua. Lasketaan pohjaa. Sieltä sitä kalaa tulee. Jep.
vähän nypytellään edes takas. Vähän niinku pilkkimistä oikeastaan. Joo. Aika hyvin pitkälti niinku pilkkimistä. Vähän isommilla vehkeillä vaan. Yksi aika iso kala oli kipparilla kiinni, sanoi, että King Mackerel oli kyseessä ja pituutta varmaan metri, ainakin kipparin mukaan. Ja itellä tuli pieni kala, mikä noustessa oli kahtia. Joo, se oli aika sairas. Siitä otettiin kuva onneksi. Joo. Katsotaan mitä tulee seuraavat paikalta. No niin, siinä vähän saptaa sitten. Vahinko tonnikala. Kyllä vähän nälkä huikoo jo. Joo. Sanoo Lindberg. Ihan mielenkiinnolla pääsee moistaa. Kyllä. Eiköhän siinä käydään käsiksi. On ollut. Oh. Okay. Double header, mitä helvettiä, torat samaan aikaan. Ja fiilis. Mä oon halunnut ala ylös. Ottaisi kiva GoPro muuttaa video. Tuli mieleen. No joo. Ei mä 2 kameralla pystyn. Jumalauta! Jumalauta! Wow! Yes! Woo! Oh. Jesus Christ, what a fish! This is huge. Captain, high five! Thank you. Cup. Otto Rodi nyt sitä kuvaa. No niin, vähän päivitys tähän väliin. Vaihdettiin vähän paikkaa, syöttikalat tosiaan saatiin, sit mentiin semmoiseen paikkaan, missä sai vähän isompia kaloja. Ja joo, 2 oli samaan aikaan kiinni. Valitettavasti toinen niistä pääsi karkuun, mutta onneksi toinen löytyi tosta.
meikäläinen nyt sattuu olemaan onnekkaasti saamamiehenä. Se oli ihan 50-60, kelle kapteeni antaa vava, mutta meikä sattuu olemaan holleilla, joten ilmeisesti se meikä kala nyt. Kapteeni sanoi, että yli 10 kiloa. Tarkkaa paino ei oo, mutta tällä hetkellä fiilis on todella hyvä. Kun on torpedo. Jaa, isoin kala mitä mä oon nähnyt, että joku saa ylös. Isoin kala mitä mä oon ikin saanut. Niinku, tuplasti isompi varmaan. Tänään otetaan vähän viinaa. Tänään varmaan pitää vähän. Joo, vähän Black Coffee. Jep. Yes! Ei vittu. Oh! Kato miten hyppää. Vittu. Oh! Jumalauta, näetkö kun se vetää? Otto, mikä fiilis? Tää iso kala mä en ikinä päässyt. Herra isä, se oli. Se on vielä isompi kuin toi mikä on vene. Nyt on 20 kiloa lähellä. Nyt on iso kala kiinni. Nyt on todella iso kala kiinni. Sieltä tuntuu. On vähän massaa takana. Ihan kun tää tukki, ihan kun se olisi pohjassa. Mut tiedän, että ei oo pohjassa, se on kala. Joo. Aika hullu se alkupyrähdys. Joo, se vei tota siimaa ihan mitä se haluaa. Toi sitä luokkaa toi kala, että sen ei tarvi hirveästi tehdä kuin olla vaan. Ja sillä on niin paljon sitä omaa elopainoa, että ei se niinku hevillä hievara siitä. Ei voi vetää. Se on helkkari pitkällä vielä.
Joo, et on ihan easy. Voisi olla vähän lähempänä. Joo. Hyvä duuni, Frank. Näkyykö se? Video oli katkenut jossain. Siinä kävi, noniin. Close. Hyvä duuni, Frank.
Kuvaaminenkin on rankkaa. Under the boat. Parisikymmentä minuuttia ollaan vedetty. Milloin sä oot Otto viimeksi taistellut kalan kanssa 20 minuuttia? Vielä enää. Käytä puppaa vaan. Käytetään viippuvartta ja sitten kelaa tyhjät pois. Rauhassa. Just näin. Ei helkkari. Sitten taas alla. Onko se yli? Ei tarvitse tulla. Joo, ei tarvitse tulla. Hyvä.
Just noin. Joo, pitää mennä yli taas. Jes, hyvä, hyvä. Se päättikin toisen. Joo. Hengittele vaan. Kaikissa rauhassa. Selvä. Not take here, take only hook. Se on niskasta kiinni. Hoi! Only hook here. Yes! Yes! Here, so key. Miltä nyt tuntuu? Fishing has been never so powerful. Herranen aika. Herranen aika, mikä kala. Kato noit värejä. Kato tota evääkin. Jeesus. Jeesus, mikä kala. We take this over. Do we take this fish? Oh, take. I have a mini mayfin, huh? Many friends. Yeah. Okay. Yeah, okay. Keep. Okay, let's go, huh? Yeah, let's go. Kiitos kaikista. Ei oikein ollut näin rankkaa kalastais. Aivan jees. Selkä ihan paska. No niin, otahan syli se. Koukkuuhan sen pois. Finbergin syleily. Jui, varo sitä. I'll see you later. Joo.
Nyt riitti. Mä en pysty enää. Tää on ihan hirveä hedelmä. Mitä mieltä maisemista? Brum, brum, brum. Vähän päivitysviri tässä. Joo. Ei vähän aikaa olla otettu, niin... Mä ajattelin myös tehdä käsikirjoituksen tätä videoa varten. Joo, mitä siellä luki? Ne on terveiset Malesian matkalta. Näin se alkoi. Näin pitkälle sä pääsit käsikirjoituksesta. Joo. Sanoitko sen nyt jo kunnon? Terveiset Malesian matkalta. Olemme täällä Penangin ja Kuala Lumpurin välisellä matkalla bussissa istumassa ylähyllyllä. Joo. Ja että tää on hyvä paikka. Tältä tää näyttää aika makeet setti kyllä. Joo. Ihan kuulois VIP. Joo. Ei tästä kyllä mitään maksettu, mutta katsottiin, että ne oli tyhjinä nämä paikat, niin ajateltiin, että ei helkkaria. Säälihän se on, jos näin hyvät paikat menee aivan hukkaan. Todellakin. Joo. Tosiaan Kuala Lumpur seuraavaksi kohteena. Meillä on nyt, olisikohan joku reilu 100 kilsaa tästä vielä jäljellä. Se on vasta aika lailla. Sitä luokkaa sanoisin. Joo, semmonen jännä homma, että meillä ei ole hotellia nyt täksi illaksi vielä. Että tarvitaan nettiyhteystä, kun päästään perille, että päästään vähän kattoo niitäkin. Vielä ei ole kertaakaan jouduttu missään juna-asemalla nukkuu. Se olisi ihan jees, että pidetään tää meidän hyvä putki tässä. Vaikka aika rennosti ollaan kyllä noita varauksia välillä tehty, että aika myöhään, joskus 6-7 aikaa ollaan joskus tehty, mutta näin myöhällä ei ole kyllä koskaan mennyt. Ei. Eli ongelmahan tässä nyt on se, että meillä ei ole sitä nettiä, eli me ei voida tehdä sitä täältä tösästä. Muutaan se nyt olisi tietenkin tehty jo. Mutta tässä oli semmonenkin muuttuja, että me ei tiedetä ihan tarkkaan, että mihin tää dösä tulee. Tää ei mene nyt ihan suoraan sinne Kuala Lumpurin keskustaan, joten... Se kyllä lukee siinä dösälipussa. Niin, missä menee, mutta en mä tiedä. Ei mulla ole offline mapseja edes ladattu täällä, niin mä en pääse kattoo, että... Pitäis ostaa Elisan reissunetti, mutta se maksaa 20 ja se on ihan liikaa. Joo, tää on paljon makeampaa, vähän tämmöstä seikkailumeininkiä. Joo. Kyllä me jonnekin päästään. Kyllä me nyt johonkin päästään, joo. Mua vaan jännittää, että se menee sit niin, että me pitää mennä johonkin kalliiseen mestaan, missä on ympärivuorokautinen respa auki. En mä usko, että on niin iso paikka, että sieltä löytyy halvalla. Joo. No. Koitetaan laittaa vähän päivityksiä taas enemmän. Nyt on pitkä tauko, ettei oo tullut. Ei tainnut Penangista tulla ollenkaan päivitystä. Pari yötä siellä. Joo, pari yötä oltiin. Oli Vesa lupaili, että siellä on hyvät ruuat. Mun eno käytiin sen takia oikeastaan. Sen takia mulla olisi listalla, että siellä pitää käydä. Oli kyllä hyvät ruuat. Joo. Saatiin pyykit pestyä ja... Mitäs muuta me tehtiin? Yksi aika pitkä kävelylenkki. Käveltiin Penang Hillille. Se oli just mennyt kiinni, kun päästiin mestalle. Käytiin joku 6,5 kilsaa sinne. Joo. Sitten yksi mukava jamppa heitti meidät onneksi takas kämpille. Joo. Malesialainen mies. Kyllä. Erittäin mukava heimo. Se oli kyllä mukava jätkä. Paitsi se otti meidät todella väkisin kyytiin. Se kyllä joo. Mulla oli vähän huono fiilis. Mä en ihan hiffannut alkuun, että mikä juttu, mutta... Joo. No hyvin päästiin perille ja osas ajaa autoa Joo, ja kyllä. kertoi paikallisia juttuja, ruokia mitä kantsii maistaa. Joo. Näin no, meidän päivitys oli varmaan tässä nyt. Oliko Otolla vielä jotain? Katsotaan siellä Kuala Lumpurissa uudemman kerran. Kuala Lumpurissa uudempi kerta. Tämä on lupaus, no niin. Boom. Jalalala. Palo Liisaa taas. Aha. Ehkä se tuo vähän lisää parempaa kuvaa. Tervetuloa Kuala Lumpuriin. Malesian pääkaupunki. Ei se saa pois. Siinä nyt aina valo. No haittaaks? Tääkö päivitys silti? Tää päivitys silti. Päivitys
Malesian pääkaupungista. Joo. Kuala Lumpur. Saavuttiin tosiaan Dösal tohon ihan todella random mesta, ei niinku mitään. Se on semmonen iso juna-asema tässä vieressä, iso bussiterminaali. Onneksi löydettiin wifi sieltä, saatiin nyt hostelli varattua. Lähtee seuraavaksi sinne, jos tulee juna ihan hetkenä minä hyvänsä. Joo. Onko nyt häiritsee vähän tää valo? Noniin, missä ollaan? Kuala Lumpurissa, tällaisessa meidän majapaikassa. Oikein mukava yö vietetty tällaisessa vähän nitisevä sänky. Joo. Meikäl puskee tautiin niskaa. Tää on ollut aika helvetillinen yö. Meikäl on ihan jumalaton päänsärkö ollut ja kuume noussut. Ja... Sitten on vielä tämmönen saatanan läävä tää mesta. Tein tuossa panakodit aamun nassuun ja toivotaan, että olo tästä helpottaa. En oo varmaan nukkunut sillä oikeastaan. Ehkä joku 3-4 tuntia semmoista koiranunta ja... Joo. No, tässä nyt valitellaan. Ei tässä nyt mitään hätää, mutta ihan mukava päästä täältä menee. Käydä kattoo tää kaupunkia tänään varmaankin. Se voisi olla ihan mukava suunnitelma, käydä kiertelee, kaartelee. Meillä on seuraava majapaikka varattu vissiin, vai saiko se? Joo, se varattu. Okei. Mennään sinne kattoo minkälainen meistä ja Joo. jätetään kamat sinne ja lähdetään kierrokseen. Jep. Jes, tehdään näin. Palaillaan myöhempänä.